Manu Haukkala, ensimmäinen superpesisottelu takana. Miltä se meno maistuu? Tietysti jäi harmittamaan, että tappio tuli näinkin selvästi, varsinkin tuo eka jakso nyt meni vähän puihin, mutta ihan hyvältä tuntui kyllä päästä kokeilemaan, mikä se hienompaa kuin näin mahtavaa joukkuetta kuin Sotkamoa vastaan päästä pelaamaan. Paljon paremmin olisi voinut joukkuetta. Ei olisi paljon parempaa joukkuetta voinut tulla vastaan. Missä ne suurimmat erot on? Kyllähän se pallo liikkuu pikkusen eri tyyliin täällä. Superiskut tuolla alemmilla sarjatasoilla, mutta kyllä siinä nyt päällimmäisessä ehkä se jäi, että niin kuin paljon vielä kehitettävää, että sen oman paikan varmistaa siitä kokoonpanosta, että ei tämä riitä millään tasolla vuonna. Oliko puhetta sitten, että lähdetkö sunnuntaina Ouluun? Ei ole vielä ollut mitään puhetta siitä. Selvä, kiitos. Kiitos.